Morjesta vaan kaikille taas. Tänään on sitten se päivä, kun koiran voi päästää taas irti. Se ei ymmärrä ollenkaan, että se on. Saa mennä. Joo, viime vuonna tein videon sienikastiketta ja kotatelttailua tai joku sen tapainen nimi sillä oli. Meinasin, että teen tänä vuonna kans, mutta tällä hetkellä on lämpö yli 20 astetta. Ei mun ole mitään järkeä kotateltas olla. Tietysti sen voi myöhemmin tehdä, mutta mä meinasin, että mennään nyt, kun vielä on sieniä, niin koitetaan etsiä sieniä. Mulla on tossa repussa vähän kanafiletta ja meinasin, paistan ihan vaan sienet ja puita sen naamaa. Jos löytyy kanttarelle, en tietystikään tiedä, että onko täältä kerätty pois ja onko niitä tullut. Et en ole kertaakaan käynyt, mutta lähdetään katselemaan. Mitäs se täältä löytykään? Ei päästy ku 3-40 metriä. Täällä on ollut tosi kuivaa ja mä vähän ajattelin, ettei oo sieniä, mut on näköjään ja on ihan hyvän näköisiäkin. Muistin ottaa jopa sieniveitsen muistaakseni mukaan. Tai sitten en. No, mulla on ainakin puukko. Se mitä mä nyt tässä vaiheessa tajusin, että ei mulla mitään astia näillä siellä, niin semmosta jo sienestä ja arkeen. Muutama tämmönen samanlainen rypäs vielä, niin meillä on tarvittavat ainekset kasas. Oikein hyvän näkösi kanttarelle. Ehkä hiukan odottamattomassa paikassakin, että me ei olla siellä mun perinteisen paikalla, mistä mä olen yleensä aina sieniä löytänyt. Tässä nyt kaikki menee ihan sellainen, niin kuin syksysi menee, niin näitä löytyy vielä tuossa kuukauden puolentoista päästä. Tuoltakin on tulos lisää, pistetään tähän peittoon. Niin. Mun täytyy jollain tavalla ratkaista, että miten mä kuljetan noin. Sivutaskus sit vaan. Pitäisi sen verran ottaa olla muhjaamat niitä. Jatketaan. Tässä on lisää. Ne on aika kuivan
kuivan olosia. Mut katsotaan. Joo. Sä oot semmonen sienikoira, et sä näet löydä, mut syöt kyllä. Noi oli ihan ok. Tuolla. Täällähän on sieniä vaikka kuinka paljon. Täytyy joskus tulla sitten ihan ajatuksella noukkimaan näitä. Ja kun mä sen puukonkin hukkasin. Ei tuossa. Ja tosiaan mulla on tossa risukeitin mukaan nyt, kun metsäpalovaroitus taas loppui, niin uskaltaa käytellä. Jep. Muutama kourallisen vielä, jos löytäis, niin sit se olisi siinä. Sun nyt löytyi sen verran, että mä luulen, että meillä alkaa riittämään ne sienet vähitellen. Et katsotaan vielä, jos tosta tai tämän polun varrelta löytyy. Ja etsitään sitten joku paikka, missä voi vähän paistella näitä. Siinä on keitin. Semmosta. Niin, siinä on nyt keitin ja paistinpannu. Sitten haetaan vähän risuja.
Täällä metsässä on ihan järjettömän hyvä tuoksu tällä hetkellä. Tässä on mennä mäntyä laittaa ja toivoo, että se ei ala kipinen. Käytään sinne koivuun. Kutsuisin valmiiksi aika hyvän näköiset. Voi luoja, kun on hyvä maku. Muutama neulanen on vielä jäänyt mun ääreistarkasta sienten putsauksesta. Kanakin on kypsää. Eiköhän tää nyt ollut sit taas tässä melkein. Tämmönen mukava iltapäivä metäs. Ja erityisen hienoksi tän teki sen, että koiran sai taas päästä vapaaksi. Sehän sitten maaliskuun alkuun asti saa olla vapaana, eli helmikuun lopussa loppuu. Kun nyt keli kylmenee, niin sitten lähdetään kotatelttailemaan ja tekemään kaiken näköistä. Tosiaan mulla on lomaa pari viikkoa, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin mä
lähden pohjoiseen koiran kanssa. Mutta ei muuta kuin hei, jos ette ole tilannut kanavaa ja jaksatte tähän asti katsoa, niin tilatkaa kanava ja tykätkää, kyselkää, paukkukaa, niin päin pois. Ei muuta kuin sitten taas seuraavaan kertaan ja seuraavaan videoon. Moro!